Ukko Halla. 17. elokuuta 2022. Olen lähtenyt pohjoisen kierrokselle ja tässä muutaman päivän ollaan nyt sitten. Ja lähdetään ajaa Vorlogen kierrosta. Tässähän nyt on niin, että toi viikon päivä on keskiviikko ja bikeparkissa ei hissit ole auki. Ja mä just tässä tulin tässä 600 kilometrin ajomatkan jälkeen tänne ja ajattelin nyt sitten heti lähteä vielä tänään se 4 aikaa iltapäivällä ajamaan, koska ensi yöksi ja aamupäiväksi on luvattu potentiaalisesti kovia sateita, joten hyödynnetään nyt näitä kuivia olosuhteita vielä, kun pystytään. Tai kuiva koja ainakin. Ei mitään. Tässä mennään tällaista alku nousua ylös ja me Ukkohalla päälle. Ja oho, siinä kävi heti. Yrittää keskittyä kahteen asiaan. Puhumiseen ja tai järkevään puhumiseen ja ajamiseen. Ei mitä? Kohta katsotaan mitä löytyy. Latupohjaa varmaan. Katsotaan jos muuttuu vähän mako. Miltä se nyt näyttääkin? Mut ihan kiva. Tuo himosen pikin jälkeen. Hyvin hyntiä ainakin. Ja sorastettu, totta kai. Mä en oo niinku tän sorastuksen oikein ystävä. Puuhake ois ehkä mulle se mielisampi. Annetaan mennä. Loppuhan se onneksi. Pumppiträkkihän tästä tulee, mutta just tää sorastuksen niinku pito on niin mysteeri. Oho, just tätä näin. Voiks tohon niinku, voiks tolle näyttää reunanappula? Asegai Max Grippi. On tää kyllä näistä mun pienistä sorastusavautumisista huolimatta aika hauska. Kiinnostava tietää, mitä tässä oli ennen tätä sorastusta. Varmaan tällaista. Katoin tarkkaan, että tuohon yhteen loveempi tieturengas saa, niin muuten katsonut mitä sen jälkeen. Nyt on meininki. Aika moista. Enduro. Ei olisi pitänyt valittaa.
kunnon kangaspolkua. Tässä silmällä vaan lepää. Tuolla oikealla on tollanen kuru. Kurun tyy, kai se kuruks voidaan sanoa. Kunnon maistuva. Tää on chicken line. Vähän toi himasepikki vielä painaa. Plus toi ajomatka. Ajomatka aina vähän silleen stressaavaa se vielä. Ei tässä mitään tämmönen vähän lyhyempi reitti tänään. Koitetaan vähän säästellä huomiselle voimia. Mahtuu. Metsähoitaja, reittimestari tehnyt töitä. Tekis kukaan mieleään niin kova. Niin hienoa pätkää. Jarrut. Ai itse. Tää on just niitä syitä, miksi tänne on vähän pohjoisempaa. Ja muutenkin muille poluille meillä haluaa lähteä. Se silmä lepää taas. Vähän hazardis kunnos nää. Olenkohan mä mennyt tuolla? No, laudat tän varmaan kestää, mutta täällä pyöräily, vaikka onkin tämmöset aika trailihenkiset, niin tuo keskimmäinen aika. Sellainen pikku pläjäys. Kelpaa. Ihan naurattaa kuinka paljon tällaista tätä on täällä. Oksanaama. Thank you.
tää niinku super tekninen on, mutta jyrkkä kuin faan. Pitää tätä yrittää uudestaan. Uusi yritys. Ei, sama kohta. Olkoot. Oikein nautinnollinen neulas, helppo neulaspolku, joka menee tän harjun reunaan vasemmalla. Kiva tommonen. Ei nyt ihan pudotus, mutta ei paljon puutukaan. Tää kyllä ainutlaatuisia maisemia. Joo. Kotia päin. Aika kevyessä vaatetuksessa ja ei nyt halu heti tähän reissu alkuun mitä flunssaa hommata. Niin. Mutta on kyllä maistuvaa polkua. Siis eri tavalla kuin noi tekniset laskut, niin tämmöiset kangaspolut on kyllä niin hienoja lasketella eteenpäin. Surffailla menemään. Tällainen reitti. Nyt tän sateen takia en mennyt sitä ihan loppuun. Siinä oli sitä käännyin tänne Ukkohallaan takas. Siinä olisi ollut semmonen pieni käynti jossain. Niinku edestakainen pätkä ja tullut sitten takaisin, mutta nyt sitten jättää sen tästä pois. Kiitos, jos jaksoit tämän videon katsoa ja eiköhän tältä reissulta tule jotain muitakin videoita vielä. Se on näkemiin.